know his secret. Thank you.
Stuck in a lifelong conversation, a story with no start, no end. I try to keep away, remain a long time distance, but always get me in the end. Irrational thoughts, why are you coming back to my door when there's no room for you? I know I buried you long ago. Destroy.
Are you coming back to my door when there's no room for you? I know I buried you long ago. Se on Mubek tässä, terve. Kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit vähän tällaisestakin videosta. Joo, mä tiedän, mä en ajanut itse tässä videossa. Entä sitten mä säätelin tuon kameran kanssa näin. Mä ajattelin tehdä vähän tällaisenkin videon. Mä ajan itse tässä joskus myöskin. Mutta tuossa on sellainen säätöhomma noiden merkkarien kanssa, kun iskellä on vikaa toisessa silmässä, niin nämä merkkarit, nämä kylvökoneen ajomerkkarit, kuinka se nyt sanoisi, niin niitä pitää sillä lailla säätää sitten eri säätöihin kuin minä ajan sitten, kun mulla on kummakin terveet silmät täysin. Niin se on tässä probleema, että mä en ajele vielä nyt ainakaan. Mutta mä ajattelin tehdä teille kylvä video, että saatte kuitenkin katsella tätäkin ja näin. Kiitos kun katsoitte videon, mitsi kiittää kuittaa. Nähdään ensi videossa, se on moikka moi! Moi moi!